Meitä löytyy kaunista ja kunnollista uutta ja vanhaa. No se palveleva kenkäkauppa. Rakkaudesta kirjaan, kunnioituksesta lukijaan ja työtä tehdään täydellä sydämellä. Kauppias Pia, Mustola Lamsijärvi. Nyt on joulun avauspäivä. Miltäs tuntuu? Onko joulun tuntua? No onpa tietenkin. Me ollaan koitettu virittäytyä täällä sitten ihan kynttilöin ja vähän asustein. Ja täällä on aina tämmöinen iloinen ja ystävällinen jouluinen palvelu. Kauanko tämä Pia, tämä sinun liikkeesi PP Dekoraa Yliveskassa toiminut ja kerrotko pikkusen historiaa ja mistä se sai alkuunsa? No liike on toiminut nyt ihan muutaman kuukauden päästä 5 vuotta. Ja alun perin tämä on lähtenyt ihan tästä tämmöisestä rakkaudesta sisustamiseen. Ja pikkuhiljaa täällä ehkä alkoi näkymään myös tämä minun ihastus näihin vanhoihin tavaroihin ja huonekaluihin. Mikä tässä vanhassa tavarassa ja antiikissa sua kiehtoo? Ja varsinkin näyttää olevan aika paljon tuommoista talonpoikaisantiikkia nimenomaan. No ensinnäkin se on todella kaunista. Ja nämä tavarat kestää kulutusta isältä pojalle, tyttärelle. Ja onhan nämä tehty niin kuin ihan eri lailla kuin nykyajan tavarat. Ne on kauniita ja jos ne vois puhua, ne vois kertoa meille aika monta kivaa tarinaa. Joulupukki lähtee kohta katselemaan ikkunoiden takaa, onko ihmiset ja lapset kilttejä. Miten se on Pia, millä tavalla sä voit auttaa nyt tätä joulupukkia tänä vuonna? Mitä sinä olet ajatellut, että joulupukki voisi teiltä hankkia lapsille? Meillähän on täällä niin kuin tosi paljon kaikkea semmoista, joka käy sinne pukin konttiinkin. Ihan tämmöisiä ykkösmyyntituotteita, niin voidaan puhua ihan siis tämmöisistä kotimaisista tekstiileistä ja pesuaineista, saippuoista. Suklaat löytyy, glögit löytyy, mutta taas sitten, että meillä on asusteita, leluja. Musta tuntuu, että mitä meiltä ei löydy, niin ei mistä tarvita. Juuri äsken lähti tämmöinen kynttilälampettien keräilijä tai lyhtyjen keräilijä. Kuinka monta sorttia löytyy ja onko teillä muita keräilytuotteita täällä jo? No meillähän on oikeasti keräilytuotteita varmaan satoja. Aika vaikea alkaa tässä yksilöimään. Kiitoksia oikein paljon. Oikein hyvää joulua. Kiitos samoin. Kauppias Kaarina Juntunen, sinun vanhempasi perustivat tämän liikkeen. Miten se lähti alkuun? Tämän on oikeasti aloittanut minun äitini vuonna 50. Oltiin tuolla Mattilan tiellä silloin. Halpa oli osittain rakennettu sille paikalle. Ja se oli tosiaan vuosi 50. Oli semmoinen pieni omakotitalo, jossa oli 2 kamaria ja keittiö. Ja toisessa kamarissa äiti aloitti kenkäkaupan. Mikä on tämän Yliveskan kenkäkaupan, mikä on teidän slogan? No se palveleva kenkäkauppa. Kenkä on semmoinen asia, että ja semmoinen juttu, että varsinkin kun on vähän vanhempaa väkeä, niin se tarvii sitä palvelua. Kengästä ei voi tietää, kun on täällä hyllyssä, että minkälainen lesti siinä on. Ja moni kuvittelee omasta jalastaan, että se on parempikin kuin se on tai huonompi kuin se on. Mutta että meidän rooli on se, että meidän pitää asiakas istua ja me tuomme niitä kenkiä. Ja asiakas sitten sovittaa. Että monta kertaa joudutaan sanomaan, että joo, ei, tuo ei käytä, se on liian matala, se on liian kapea. Ja sitten taas joskus voidaan yllättää asiakas iloisesti, että mutta kokeillaanpa tämä. Tämä on yllättävä, tämä on naisellinen, päältä pieni ja sisältä tilava ja silloin asiakas on onnellinen. No nyt on joulu tosiaan tulossa. Mitä kenkäkaupasta neuvotaan, miten kenkäkaupasta autetaan joulupukkia? Minkälaista pukinpussiin pantavaa teiltä voisi löytyä? Tämähän onkin varsinainen aareaita joulupukille, kun jalat on ihmisillä tärkeät ja sitä myöten kengät on tosi tärkeät. Niin
Se on tietysti vähän arpapeliä ostaa pukin niitä kenkiä, mutta jos hän ostaa lahjakortin vie, niin asiakas saa tulla sitten joulun jälkeen itse valitsemaan semmoiset kuin haluaa. Ja tietysti sitten on nämä kotikengät. Nämähän on tänä päivänä, vaikka ollaan kerrostaloasunnoissa ja lämpöisissä taloissa, niin silti kylmyyden vuoksi ei tarvita ehkä näitä, mutta se, että jalan ja tuon lattian välissä pitäisi olla tämmöinen iskuvaimen, niin tavallaan iskuvaimen niin, ja semmoinen, joka tukee jalkaa, että pitäisi aina olla jonkunlaiset kengät. Ja nämä kotikengäthän on hirveän mukavia ja näissä on ihan villaa. Seuraavalla rivillä näyttää olevan joulun punastakin. Joo, täällä on joulun punasta on ihan lämmintä huopaa. Ja sitten yksi juttuhan on tietysti, kenkälusikka on monelle hirmuisen tärkeä. Ja sitten nämä liukuesteet. Tämähän on sitten se kaikista halvin henkivakuutus. Kun on liukkaat tulossa, nämä pitäisi olla lakisääteisinä. Kiitos oikein paljon, kauppias Kaarina Juntunen. Kiitos. Kiitos käynnistä. Vieskan kirjakauppa on Ylivieskan vanhin ja ainoa kirjakauppa ollut silloin, joko perustettiin. Voisiko pikkusen valottaa tätä historiaa? Historiaa tiedän siitä saakka, kun kirjakauppa on meidän suvulle siirtynyt, eli isoäidilleni Hilja Karjulalle vuonna 51 ilmeisestikin. Ja sen jälkeen kirjakauppaa jatkoi tätini Eeva Karjula ja sitten 89 me siirryttiin kirjakauppiaksi tänne Matin kanssa. Ja se perustaja, tämän perusti silloin aikoinaan? Amalia Rajaniemi. Ja onko tietoa mille paikalle? Sellaisia hämäriä tietoja on. Mä oon saanut tässä asiakkailta vuosien varrella jotakin valokuvia ja arveltu niitä paikkoja, mutta ihan ensimmäistä paikkaa mä en välttämättä tiedä, mutta jossain tuolla Savisilan kupeessa on ollut semmoinen vanha puutalo, mistä on valokuvat, missä tämä kauppa on ollut. Ja useilla paikoilla tässä keskusta-alueellahan tämä kauppa vuosien varrella on sijainnut. Kauppias Outi Saarela Vieskan kirjakaupasta, mikä teidän yrityksen slogan on? Se on rakkaudesta kirjaan, kunnioituksesta lukijaan ja me tehdään työtä täydellä sydämellä. No, nyt on joulu aika lähellä jo, niin minkälaista on tulossa? Minkälainen on joulun kirjallisuus? Mitä mahdetaan ostaa nyt tänä vuonna? No, joulun kirjallisuus perinteisesti on aika laajaa. Paljon tulee kaunokirjallisuutta, sitten tulee tietoja, harrastekirjoja ja ihania lastenkirjoja. Ja meillä perinteisesti suomalaiset romaanit käy hyvin kaupaksi, suomalaiset lastenkirjat ja sitten tietokirjoista nousee joka vuosi sotakirjat ja sitten askartelut ja käsityöt. Ja sitten tietenkin Finlandia-palkinnot, tietojunioria ja lasten tai siis junioron lasten ja sitten tuo Finlandia-palkinto, niin hän nostaa sitten aina sen kirjan esille. No, Sofi Oksanen kirjailijana on ollut kovin paljon esillä nytten viime päivinä ja viime viikkoina. Onko teillä näkynyt tämä suosio? No onpa tietenkin. Sofin uusinta kirjaa odotettiin monta vuotta ja sitten kun se sieltä vihdoin tuli, niin kyllähän se sellaisen ihanan mylläkän sai aikaiseksi. Sofi on aivan käsittämätön ilmiö oikeastaan jo, että miten hän on niin kuin saanut itsensä pidettyä pinnalla kirjoillansa, vaikkei niitä julkaisuja vielä niin monta olekaan. Mitäs muuta joulun aikaan kirjakaupoista kysytään kuin kirjoja? No, pelejä jonkun verran, askartelutarvikkeita, joulukortteja, mutta kirjoja onneksi luetaan vielä. Kirjahan on aivan ihana hyödyke, jos sitä voisi niin sanoa. Kiitos oikein paljon. Kiitos teille.